Joo, yleensä mun päivä lähtee sillä, että mä teen yleensä 100 klappia ennen kuin lähden treenaamaan. Mä oon lukenut monesta nettifoorumista, että se on tosi tärkeä juttu, että on klikki kunnossa. Oi, ooppa Petri. Joo, mä ostin tällaisen Glidecami HD. Nyt pitäisi tulla aika paljon HD-kuvaa. Kuva on mun mielestä ainakin aika tärkeä osa elokuvaa. Ja vielä se, että se on liikkeessä, koska on se elokuva kuitenkin. Elo, et elää, paljon eloa. Niin mä oonkin Mikki näkyy. Hei, ihan oikeesti. Sorry. Mä en pysty yhtään keskittyä tän jätkän kanssa. Luen kanssa aika paljon, en pelkästään netistä juttuja, ihan lehtiä kanssa. Ja täällä aika monet on sanonut, että hyväksi kuvaksi ei tule muuta kuin treenaamalla tosi paljon. Monet on lopettanut, kun ei vaan jaksa enää, että niinku ottaa käsille niin paljon, niin sen takia mekin täällä saa mukaan aina aamuisin vähän pallotellaan. Mut siis en mä niinku vaan tuu tänne vaan niinku pomppimaan edes takaisin. Kyllä niinku aina kaikissa harjoituksissa pitää olla joku pointti. Ja vaikka elokuva onkin taidetta, että ei voi vaan niinku nysväillä sinne tänne. Tää on yksi ajo, mistä mä oon tosi ylpeä, että pariskunta tulisi joku romanttinen leffa tai joku tulisi jostain raflasta ja sit lähettäis pakittaa, mut ei tekisi sit sellaista liian lässyä, että vähän niinku Hitchcockia, ehkä Eisenstein tyyppinen semmonen. Ei ehkä Kubrickia, se olisi ehkä vähän liian outoa. Mun tulevaisuuden suunnitelmat, no kyllä mä oon aika luottavainen, että mä just laitoin tonne digivideofoorumeille viestiä, nyt olisi tekijä tarjolla. Joo, Petri. Samu, mä oon täällä.